Jes, mä oon Konsta Viljamaa ja mä oon Vaasa Stars Talentti ja mä oon 17-vuotias, mä pelaan beach volleyta ja lentopalloa ja mä aloitin beachin ja lentopallon tosi nuorena, kun vanhemmat molemmat pelasi ja oli mökillä beachikenttä, niin sieltä oli helppo aloittaa, että lapsesta asti on ollut pallo kädessä. Mulla on nyt kesällä tulossa beach volleyn EM-karsinnat Englannissa tuossa kuun vaihteessa ja sitten syksymällä Italiaan lähdössä U18 EM-kisoihin. Ja sieltä pitäisi olla top 5, niin sieltä karsiutuu ensi vuoden MM-kisoihin U19, niin sitä lähdetään tavoittelemaan nyt tänä kesänä. Joo, minkälainen niin tosiaan sanoit, että vanhempien kautta tullut vähän toi harrastus ja sieltä niin kuin lähtenyt kipinä. Mikä lentopallossa beach volleyssa, mistä sä tykkäät? No mun mielestä se on niin hieno laji, kun se on niin monipuolista, siinä on niin erilaisia pelaajia, sitä pystyy tehdä niin monelle eri tavalla ja se on niin hieno laji, kun se on niin erilainen kuin muut lajit. Futikseen vertaa, niin se voi tehdä niin paljon eri tavalla asioita ja niin monipuolista. Onko sä kuitenkin nuorempana harrastanut muuta? Joo, mä oon harrastanut futista kauan ja peleenvoimistelua ja jääkiekkoa ja yleisurheilua. Vähän kaikkia lajeja on tullut testattua, mutta lentsis vaan tuntuu oikealta. No siinä monelle varmasti vinkki, että tuo monilajisuus on kuitenkin aika tärkeä tuossa nuorempana. Tulee telinen voimista tiettyjä juttuja, jalkapallosta tiettyjä juttuja, kautta sitten varmasti myös lentopallossa. Joo, todellakin. Et varsinkin telinen voimistelusta niin tullut hyvä kehonhallinta, niin auttaa kyllä lentopallossa niin kuin kaikkien lajien varmaan auttaa. Just näin. Onko sitten tosiaan meidän Vaasa Starsin talentti ja edustat tuot meitäkin esiin siellä. Mitä sulla on, puhutaan talenteista, niin mietitään kuitenkin, että sulla on tähtäimiä. Sulla varmasti on tähtäimiä uralla. Mitä sä ajattelet, mitkä on seuraavat sellaiset tähtäimet, mitä haluat saavuttaa? No kyllä mä pitkällä aikavälillä niin olympialaiset olisi tämmöinen pitkän aikavälin tähtäin, mutta pienemmällä aikavälillä varmasti menestyminen ulkomailla, että EM-kisoissa ja MM-kisoissa menestyminen olisi hienoa. Jos mitallia lähtisi hakemaan tai jopa saavuttaisi mitalin, niin se olisi kyllä todella hienoa. Joo. Ja eikö sun velikin pelaa? Joo, veli pelaa kanssa, se on kanssa tässä vastaustalentissa. Kyllä, just näin. Eli te olette molemmat talentteja. Ja ootteko te kuinka paljon sparraillut toisiaan, että olette näin hyvin kehittynyt lentopallossa? No kyllä me ollaan molempien iät niin aina sparrailtu vastakkain ja tässäkin pelattu. Et viime kesänähän me oltiin viidensiä MM-kisoissa parina. Kyllä, eli beach volley parina. Joo. Just näin. Kyllä. Mitäs kesä nyt sitten, tosiaan on vähän urheilua tulee olemaan sielläkin, niin minkälaisia kesäodotuksia muuta? No ei hyvillä odotuksia, että nyt on kiva pääsee Vaasa reenaamaan hyvin ja käydään Helsingissä reenaamassa ja paljon turnauksia on luvassa ja tiukka kesä, mutta toivotaan menestystä paljon. Ei paljon rannalla ehdi maata, sit vaikka beach volleyta pelaakin. Niin. Joo, ei välttämättä kovin paljon. Joo, kyllä. Nyt ehdit tulla tänne meidän haastatteluun tehdäänkin täällä Vaasa All Stars football-matsi, syväntekeväisessä pelissä. Eikö katsoa matsi yhtään? Joo, mä katsoin sen ekan puolen, että oli kyllä hyvä matsi, että hauska katsoa. Gilla on muutenkin seurannut somessa, niin kiva päästä näkemään livenä peliä. Joo, mahtavaa kun tuli paikalle ja tsemppiä sulle kesää ja karsintoihin. Joo, kiitos paljon. Yes, hyvä, kiitos. Yes, kiitos.